Welcome to our first edition of Acidification. Happamoitumisen ensimmäinen näytös on tänään. Happo on aine, joka luovuttaa protonin. Ja Bilsan ykköskurssilla ollaan tiukasti tarkasteltu sitä, millä tavalla alkuaine atomit muodostaa molekyylejä keskenään. Ja totesimme silloin, että vetyatomi on maailmankaikkeuden yksinkertaisin alkuaine. Siinä nimittäin yhtä positiivista hitusta kiertää yksi negatiivinen hitunen. Mikäs toi positiivinen hitunen tuolla vetyatomin ytimessä nyt sitten oikein onkaan? Se on se protoni, aivan niin. Ja tällä protonillahan on nyt sitten kovastikin erilaisia hienoja nimiä. Mitäs muita nimiä tulee mieleen? Heidiä rupesi heti hautottaa. Vilta sataa suunsa. No, se on vetyydin. Se on ioni. Aivan oikein. Se on myöskin vetyioni. Tai niin kuin Liisa varmaan sanoo, joni. Ja sitten sitä voidaan myöskin kutsua ihan vaan vaikka H-plussaksi, koska se on tämä vetyatomin positiivinen osakas, vetyatomin ydin. No, kertokaas millä tavalla ihan arkisesti niin esimerkiksi näitä tämmöisiä vapaita protoneita sitten ilmaantuu tonne esimerkiksi maaperään. Meillä oli ykköskurssissa puhetta nimittäin eräästä semmoisesta tapahtumasta, joka muistaakseni liittyy vielä toivon mukaan. Kuinka moni teistä on käynyt mun kanssa niin Visa ykkösen? No suurin osa on. Se liittyy siihen, että mennään korttelipubiin, korttelikapakkaan vähän kavereiden kanssa kaijalle. Muistatteko semmoista? No mä esitän tässä tilanteen kaikessa karmeudessaan. Se liittyy nimittäin vesimolekyylin käyttäytymiseen. Kun ajatellaan sitä, että minkälainen on vesi, tämä hieno H2O, niin vesithän on joissakin malleissa tällaisena mikkihiiren näköisenä molekyylinä. Ja siinä molekyylissä on mikki vähän H-moilasena, koska tämä naama on nimittäin happiatomi, ja sitten nämä mikkihiiren korvat ovat näitä vetyatomeja. Tuleeko tästä mieleen, millä tavalla vesi käyttäytyy ihan itsestään? No, se käyttäytyy siten, että näistä mikkihiiren korvista jompikumpi saattaa yhtäkkiä ilmoittaa mulle vesimolekyylille, että minäpä lähden kavereiden kanssa tuonne pupiin vähän oluselle. Ja nyt tämä vetyatomi ei saa lähteä tiehensä kokonaisena, vaan sen täytyy maksaa sitä omasta vapaudestaan ikään kuin eräänlainen pantti tälle vesimolekyylille. Ja se pantti, minkä se maksaa vesimolekyylille, on tuon vetyatomin ainokainen elektroni. Ja näin vedellä on tämmöinen hauska taipumus, että se ihan itsestään hajoaa vetyatomin ytimiksi. Ja sitten sellaisiksi yksikorvaisiksi mikkihiiriksi, joilla on sitten tämän vetyytimen luovuttama elektroni. Tai tämän vetyatomin luovuttama elektroni tuolla vähän niin kuin takataskussa tuollaisena houkuttimena. Ja tästä käytetään nimitystä hydroksidi-ioni. Ja toi, niin kuin totesimme, niin on protoni. Ja vesin näytteessä missä tahansa, vaikka juomavedessä, niin vesimolekyylit ovat koko ajan tämmöisessä niin kuin jännässä puhisevassa vaiheessa, että ne jatkuvasti hajoaa protoneiksi ja hydroksidioneiksi, mutta sitten toisaalta sieltä tullaan myöskin sieltä kaljalta sitten takaisin tänne himaan. Eli tämä tapahtuu jatkuvasti molempiin suuntiin. Vesimolekyylit hajoaa ja sitten ne taas yhdistyy. Ja tämä on nyt tämmöinen hyvin niin kuin arkinen ja jokapäiväinen tapa tuottaa vapaita protoneita, eli H+. Ja nyt happo on aine, joka luovuttaa protoneita.
tässä mielessä toi vesi nyt sitten käyttäytyy hapon tavoin. Mutta tässä veden happamuudessa on semmoinen hauska piirre, että se tuottaa samaan aikaan, kun se tuottaa näitä protoneita, niin se tuottaa myöskin sitten näitä emäksisesti käyttäytyviä OH-miinuksia, jotka taas ovat valmiita vastaanottamaan noita protoneita. Ja sen takia se veden pH ei muutu miksikään silloin, kun se näitä protoneita vapauttaa. Ja silloin se nyt sitten poikkeaa esimerkiksi vaikka jostain rikkihaposta, joka taas sylkee yksipuolisesti vaan niitä protoneita ulos. No kun puhutaan happamoitumisesta, niin se nyt tarkoittaa sitten sitä, että ihmistoiminnan tuloksena esimerkiksi sadevedessä tai vaikkapa jossakin jätevesissä luontoon vapautuu sitten näitä protoneita ylenmäärin, ja niillä on sitten niitä erilaisia haittavaikutuksia, joihin te olette, joista olette kuulleet ja tulette sitten tänäänkin kuulemaan. Tuleeko tästä mieleen jotain kysymistä? No jos ei sen kummempia, niin mä ryhdyn tässä sitten seuraavaksi kertomaan teille keskeistä syytä siihen, minkä takia nämä erilaiset happosateet niin aiheuttavat ongelmia nimenomaan kasvikunnassa. Noi happosateiden aiheuttavat metsäkuolemat oli uutisissa niin 70-luvun loppupuolella ja 80-luvun alkupuolella tosi voimakkaasti, koska silloin yhtäkkiä Keski-Euroopassa tapahtuu aivan valtavia laajoja metsäkuolemia. Tšekkoslovakiassa ja Puolassa esimerkiksi niin vuoristojen isot havumetsät kuolivat pystyyn. Ja ihmeteltiin hirveästi, että no mikä hiivatti niitä nyt oikein vaivaa, mitä on tapahtunut. Ja kun asiaa selvitettiin, niin sitten ilmeni, että se oli tommosen savupiipputeollisuuden ilmakehän kylvämästä ennen kaikkea rikkidioksidista aiheutuva ongelma. Rikkidioksidi reagoi piilevissä olevan vesihöyryn kanssa ja siellä syntyy rikkihapoketta, joka sitten toimii tommosena happona. Ja nyt se, että minkä ihmeen takia tällaiset vapaat protonit maaperässä sitten aiheuttavat kasveille hankaluuksia, liittyy nimenomaan kasvien ravinnetalouteen. Se, että puut voi huonosti, ei niinkään johdu siitä, että ne saa tuollaisen happosuihkun, että ne on siellä niin kuin kylvyssä happosamppuota päässään. Tietysti myöskin tuollainen ihan suora happokontakti on haitallista. Ja vaikkapa männyn neulasissa näkyy niin sanottuja happovaurioita. Se neulasen suojaava vahakerros liukenee. Mutta ne on ihan piece of cake-niminen henkilö verrattuna siihen, mitä tuolla maaperässä tapahtuu. Nimittäin se, että puut harsuuntuvat, niiden neulaset tippuu ja lehdet harvenee, johtuu siitä, että ne alkavat kärsiä nälästä. Jos ajatellaan tuolla maaperässä olevia mineraalihiukkasia, esimerkiksi vaikkapa saaveja tai yhtä hyvin hiekkaa, mitä tahansa. Tuossa on tuollainen suurennettu kuva jostain pienestä savihitusesta. Erilaisen mikrobitoiminnan tuloksena tästä savihiukkasesta vapautuu tuonne maaperässä olevaan veteen niitä niin sanottuja ravinteita. Ja nyt suurin osa kasvien tarvitsemista ravinteista on positiivisia joneja. Siellä on esimerkiksi vaikkapa kalsiumista niin tuollaisia positiivisia joneja. Sieltä löytyy vaikkapa magnesiumia, jota kasvit tarvitsee yhteyttämisväriaineisiin, eli lehtivihreään. Muistatte ehkä ykköskurssista, että lehtivihreässä nimenomaan se keskeinen alkuaine, jota tarvitaan siihen, että valoreaktiossa vesimolekyylit hajoaa, niin on tuo magnesium. Siellä saattaa olla esimerkiksi vaikkapa kaliumia. Nämä on kaikki tällaisia positiivisia ravinnejoneja. No kun kasvin juuren solut tuntevat olonsa vähän nälkäiseksi, että hiukoo, niin siellä juurten solujen solukelmulla olevat protonipumppunimiset proteiinit alkavat sylkeä tuolta solusta ulos protoneita. Ja nyt tämä pumppaustoiminta on aktiivista.
Ja se, että joku pumppaamistoiminta on aktiivista, tarkoittaa sitä, että se kuluttaa ATP-nimistä ainetta. Mistäs tuota ATP:tä oikein tehdään? Kyllä, sitä tuotetaan mitokondrioissa. Panoroin täällä hieman, arvoisa kansainvälinen kuvayleisö. Ja mistä raaka-aineesta se mitokondrio ATP:tä tuottaa? Se tarvii sen H-plussan menemään sen syntyttaasilla, eli se on sen läpi. Kyllä. Kun ruvetaan oikein tarkkaan solubiologisella tarkkuudella tutkia, että mitä tuolla mitokondrion sisäkalvolla tapahtuu, niin siellähän tosiaankin ATP-syntetaasi-nimiset proteiinit tuottaa ATP:tä protonivoimalla. Ja tämä on nyt tämmöinen yksi keskeinen solubiologinen tehtävä protoneille. Mistä tämä mitokondrio nyt sitten saa näitä protoneita? Suoritan piirtämisliikkeitä. Hei! Eikö se tarvitse se hiilike? Joo. Heidi osui ihan oikeeseen, mutta se menee sitten pienen sellaisen nyrjähdyksen kautta, mutta olisi hyvä. No, niin. Juttu oli sellainen, että kasvin lehdissä tai neulasissa olevat lehtivihreä viherhiukkaset tuottavat sokereita ja ne tuottavat happoja. Ja mitokondriot niin haalivat nyt sitten näitä sokereita sisäänsä. Ja ne myöskin haalivat happoja, joita ne tarvitsee sitten vähän myöhemmin. Mutta tämä on tämä keskeinen pointti, että mitokondriot ottaa sokereita sisäänsä, sitten ne tuottavat sieltä vettä ja hiilidioksidia. Ja nämähän oli sitten ne, mitä taas noi viheriukkaset puolestaan tarvitsee yhteyttämiseen. Pannaan tuohon nyt vaikka, että tämä on tämä yhteys. Mikäs tämä oli nimeltään tämä tapahtuma, mitä mitokondrioissa suoritetaan? No se on se soluhengitys. Ja tässä päästiin hienosti tämmöisten, niin kuin huomaatte, ehkä tietämisen säikeiden kimppuun. Että kun yhdestä narusta rupeaa vetää, niin siellä narun päässä rupeaa potkiin niin kuin mitä monivaiheisimmat tapahtumat. Ja me ei nyt niihin tällä kurssilla paneuduta, mutta tämä energiatalous liittyy nyt hyvin läheisesti siihen, mitä tuolla kasvin juuressa tapahtuu. Se on tässä niin kuin se syvin viisaus. Ja nyt tämä niin yhteyttämisen ja soluhengityksen vuorovaikutus, jossa muun muassa myöskin niillä protoneilla on merkitystä, niitä otetaan muuten siis täällä mitokondriossa sokereista, jotka oli C6H12O6. Ja me siellä ykköskurssissa piirreltiin tämmöistä kelkkamolekyyliä, joka sitten käy läpi niitä erilaisia vaiheita, joista tuossa nyt oli sitten typen kierron yhteydessä teidän kanssa juttua. Niin se ruljanssi siellä mitokondriossa tapahtuu. Vedysiirtäjät ottaa siitä sokerista vetyatomeita, jotka täällä sitten hajotetaan vetyytimiksi ja ne pyörittää sitä ATP-tehdasta. Kauheita. Todellakin tiedon säijen kimppuja lähtee liikenteeseen. Mutta täältä tulee siis ATP:tä ja nythän me täällä näemme yhden tämmöisen keskeisen solussa toimivan proteiinin, joka tarvitsee ATP:tä toimijakseen. Ja äsken mainitsin, että tämä proteiini on nimeltänsä protonipumppu. Tämä pumppaa solun sisältä tuolla kasvin juuressa maaperään protoneita. Pikkuhiljaa sieltä aina potkii noita maahan. Ja nyt täällä maaperässä kasvin solusta tulevat protonit syrjäyttävät näitä muita positiivisia joneja, joita siellä on. Eli voi olla, että tämä protoni esimerkiksi tuolta, niin vähän niin kuin biljardipallo käy potkaisemassa tuollaista magnesiumjonia. Ja se magnesiumjoni hetkeksi irtautuu täältä maaperän hiukkasista. Ja silloin täällä kasvin solukelmulla olevat magnesiumkanavat saattavat toimia väylinä, joiden kautta tämä magnesium pääsee tänne solun sisälle.
Nyt tällaiset magnesium- tai ylipäänsä ravinnekanavaproteiinit niin ovat ikään kuin avoimena olevia ovia tai ikkunoita. Kun tulee tällainen sopiva palikka, joka vain ulkomuotonsa puolesta sopii tässä kanavaproteiinissa olevaan reikään, niin mikäli täällä kasvin sisällä on nyt negatiivinen perusvaraus, niin tällainen positiivinen hitunen siirtyy sille sopivan kanavan kautta tänne solun sisälle ihan itsestään. Kasvin ei tarvitse tehdä enää tässä vaiheessa mitään työtä. Se työ tehtiin silloin, kun kasvi posautti pihalle tämän protonin. Tämä protoni nimittäin on peräisin sieltä vesimolekyyleistä, jotka ovat protolysoituneet sillä tavalla, että täältä on lähtenyt yksi tällainen protoni irti, ja silloin on jäänyt tänne soluun toi negatiivisesti varautunut hydroksidijoni. Toisin sanoen, tätä protonin ulospotkaisua säestää se tosiasia, että solun sisälle jää tällainen negatiivinen perusvaraus. Eli juuri tämä veden autoprotolyysi, veden hajoaminen, niin johtaa siihen, että täällä on näitä negatiivisia hitusia solun sisällä enemmän kuin positiivisia silloin, kun solu potkii näitä protoneita ulos. Ja näin ollen näille positiivisesti varautuneille ravinnejoneille todellakin on täällä solun sisällä tilausta. Tämä toimii niin kuin magneetti aina, tämä veden autoprotolyysi. Ja kas kummaa, sieltä tulee sitten, tässä oli vaikka toi magnesiumjoni tänne solun sisälle, ja sitä nyt sitten tarvittiin muun muassa tuolla viherhiukkasissa lehtivihreä molekyylien rakennusaineena. Ja kun mietitään tämän asian yhteyksiä happosateisiin, niin nyt vastaan tulee sellainen seikka, että kasvin juuret itse asiassa happamoittavat tuota maaperää tällä toiminnalla. Niiden ravinnetalous perustuu siihen, että ne lähettää näitä protoneita maaperään, eli happo on aine, joka luovuttaa protoni. Mutta tässä on erittäin hallitusta tällaisesta happosadettamisesta kysymys. Tietenkin se on niin kuin lainausmerkeissä se happosadetus. Eli aina kun kasvi potkaisee yhden positiivisen jonin tänne maaperään, niin se ottaa tilalle yhden positiivisen jonin sieltä maaperästä. Tämä on niin kuin tästä äärimmäisen tarkkaa vaihdantataloutta, että kun minä annan yhden protonin, niin minä saan tilalle yhden ravinnejonin. Nyt kun ihminen sitten puskee tehtaista tai auton pakoputken kautta taivaalle aineita, jotka reagoivat sitten hapon tapaan tuolla pilvissä, niin silloin tuolta taivaalta alkaa tulla näitä protoneita. Ja nyt niitä tuleekin sitten sieltä ihan sikana ja pilvin pimein. Ja nämä protonit täällä maaperässä käyttäytyvät ihan samalla tavalla kuin kasvinkin lähettämät protonit. Ne potkivat taas miljardipalloina tuolta maaperän hiukkasista irti näitä ravinteita. Ja silloin sillä alueella elävillä puilla ja muilla kasveilla menee hetken aikaa ihan hirveän hienosti, kun siellä on maaperässä nyt irrallaan näitä positiivisia joneja. Mutta kasvi ei pysty hyödyntämään kaikkia maaperästä liukenevia ravinteita. Ne sen sijaan vajoavat tuonne syvälle maan sisälle niin syvälle, että kasvin juuret eivät siellä enää pärjää. Ne painuu pohjaveteen. Pohjaveden mukana nämä ravinnejonit virtaa lampiin ja järviin erilaisiin vesialtaisiin. Ja nyt kun rehevöitymisestä viimeksi opiskelitte, niin tietysti nämä ravinnejonit rehevöittää sitten näitä vesistöjä. No yksi tällainen vakava ongelma happamoitumisessa on sitten se, että täällä myöskin niin esiintyy esimerkiksi alumiinia täällä maaperässä, joka sekin on positiivinen joni,
Sen lisäksi täällä esiintyy vaikkapa elohopeata. Sekin on positiivinen joni. Ja nyt nämä happosateet sitten irrottavat näitä tällaisia myrkyllisiä raskasmetalleja, jotka puolestaan sitten päätyvät ihan samalla tavalla kuin nämä vähemmän haitallisetkin aineet tuonne veden kiertoon. Ja muun muassa sitten ihmisten juomaveden mukana saattavat aiheuttaa ongelmia. Alumiinihan aiheuttaa esimerkiksi muistaakseni jotakin dementiatautia. Elohopea taas varastoituu maksaan. Ja tiedätte, että esimerkiksi jossakin hyvinkin ristyneissä metsälammissa, joiden lähellä ei ole teollisuuslaitoksen häivääkään, niin saattaa olla äärimmäisen elohopeapitoisia haukia, koska sinne on ravintoketjuun sieltä ympäröivästä kallioperästä irronnut elohopeita. Mitä noille H-plussille käytetään? Ne vaan sinne maaperään vai? Kyllä ne sinne sitten jää sinne maaperään, että ne, mä veikkaisin, että sitten taas siellä maaperässä olevat vesimolekyylit, jotka protolysoituu, niin sitten näitä vastaanottaa. Niin, ja tietysti siellä maaperässä on myöskin emäksisesti reagoivia hiukkasia, esimerkiksi humushiukkaset, niin monet niistä on sellaisia, että ne vastaanottaa sitten näitä protoneita. Eli puhutaan maaperän puskurikyvystä. Pystyy puskuroimaan sitten hapanta tavaraa. Mutta tämä on mun mielestäni niin äärimmäisen tällainen upea asiakokonaisuus, tämä happamoituminen, koska tässä kytkeytyy niin kuin nämä energia-aineenvaihdunta-asiat tähän puuhaan. Ja sitten jos ajatellaan sitä, että nämä ovat proteiineja, niin proteiinithan syntyvät geenien toiminnan tuloksena. Eli täällä kasvin juurisolussa, täällä on jossakin tuma, siellä tumassa on jossakin DNAta, ja siellä DNAssa on jossakin geeni, jossa on vaikka tällaisen protonipumppuproteiinin rakenneohje. Ja kun se geeni toimii, niin siitä tehdään lähettiRNA molekyyli, joka siirtyy tumasta solulimaan, jossa solulimassa taas ribosomit hyökkää sinne siirtäjäRNA ukkeli tuo aminohappoja ja niin päin pois. Tällaisia ykköskurssiin liittyviä virityksiä sisältyy tähän kasvien ravinnetalouteen ja happamoitumiseen. Tuleeko mieleen tuosta lisää jotain kysyttävää tai näkökulmia? Jos ei sen kummempia, niin päätämme lähetyksemme tänään tältä tähän. Varustan teidät kuitenkin ensin kirjallisella materiaalilla. Liittyen alkaa muistumisiin.